No niin, johto on laitettu ja johto saatiin menemään mukavasti sinne ai, miten mä saan nyt sen työkalun täältä, kun mä tartten sen nyt sitten tuossa johtoa laittaessani. Johto pitää laittaa. Ahaa, taas ei kaikki sapuskat kelvannut. No, toi on kyllä periaatteessa ihan hyvä. Hyvä piirre, ettei johto on nyt siinä. Mä jouduin nyt tekemään tälleen. Mä tein tälleen. Tää ei nyt välttämättä ollut se kaikista järkevin juttu, mutta ei tää olisi ylettynyt muutenkaan. Tää johto. Niin loppupelissä se on nyt sitten yksi ja sama tässä kohtaa, että sillä keskikarvalla nyt vedettiin se tosta läpi. Täytyy tehdä jatkos siihen taas. Ei se nyt meinaa mitään. Vähän se tekee vaimennusta siihen, mutta mä luulen, että siinä riittää. Nyt me saadaan sitten sille älytelkkarille sitten jossain kohtaa, niin saadaan oma linja. Me siirretään toi toisen satelliittivirittimen linja, kun sen tarkoitus ei ole kuin pyörittää yhtä kanavaa tonne verkkoon, niin me laitetaan se sitten siihen asianmukaisen linjan sisäänmenoon ja otetaan sitten vaikka semmonen jänniten läpiviennillä varusteltu, kun siinähän menee mikropäälle se sähkö, niin otetaan joku jako kahteen tai joku tällainen, noin siinä on nyt se pää. Jatketaan sitä sitten, kun jatketaan. Nyt se johto sieltä tulee, kunhan joskus jaksetaan se laittaa. Siellä se nyt menee. Tossahan se nätisti tulee tänne meille tää johto ja siitä sitten älytelkkarille. Ei olisi enää tästä pitkä matka sinne. Kymmenisen metriä, ei ihan sitäkään. Jaha, jos sitä sitten jatkais. Tossa olisi yksi affaliitin. Tossa on tollanen. Mistä me löydetään nyt sitten toi F-jatkopala? Nyt tehdään se jatkos tossa. F-jatkopala. Voisiko meillä olla täällä jossain vielä sellaista? Kyllä meillä kaikennäköistä pitäisi olla. Mistäköhän sitä nyt etsisi? Kun en jaksas nyt lähteä millään etsimään. Kyllä kai täällä nyt luulisi jossain oleva. Onhan niitä ollut täällä vaikka kuinka ja paljon. Onks tossa? Ei oo tossa, on vähän erilainen pää. Eiks tosissaan oo tässä nyt? Yleensähän niitä pyörii, niinku tässäkin näitä pyörii kaikennäköisiä liittimiä. Pyörii näitä F-liittimiä ja sun muita, niin eiks tässä nyt vois pyöriä sellaista F-jatkoa? Himmeliä. No, ei pyörinyt sitten. En mä sitä nyt tietysti tänään vielä kuntoonkaan saa, että sinänsä nyt ihan sama, vaikka ei pyörikään. Nyt kyllä varma sitten, voisiko täällä olla. Se on se nyt kiva saada jatkettua se homma, mutta ei se nyt onnistukaan nyt sitten. Meidän täytyy nyt ruveta Meidän täytyy nyt laittaa esimerkiksi tällainen tähän. Tehdään. Tässä on Missähän se on se toinen? Mistä me täällä? Tämä pää tästä. Tästä näin. Aletaan pistämään tästä taas yksi johto. Eikö se ole kiva? Mikähän me saataisiin tää?
tähän kohtaan sen nyt saa. Tosta se saa. Tosta saa. Tuolta se iloisesti tulee. Ton verran. No, mites mä nyt näin solmulle itseni taas laitoin? Missä se nyt meni? Tuolla se meni. Satelliitti TV. Satelliitti TV. On kova juttu, että voimme katsella satelliittiohjelmia. Nyt se on kaikille mahdollista, sen kuin vain laitatte lautasen ja virittimen ja. Alatte ihmiset katselemaan. Se on nyt siellä. Sitten tästä otetaan. Missäs meillä nyt on se jatkos, mikä pitää tänne saada aikaiseksi? Se on jossain. Siitä poikki. Se jatketaan sitten tohon ja jatkoksia joutuu köyhä tekemään, kun tää on tällaista. Pääasia, että saadaan se televisio niin sitten kuitenkin näkymään. Pitäisikö se vetästä? Mistähän olisi hyvä? Tonne se varmaan pitäisi vetästä. Nyt laitetaan tota. Kiinni, niin se siinä vaiheessa kyllä sitten. Mitäs muuta multisimmikortin kohdalla tapahtuu? Tässä. No siinä menee ne kaikki rinnakkaisliittymät sitten kiinni, että sieltä ei saada yhtä korttia suljettua. Että se menee se koko liittymä ja kaikki rinnakkaiskortit sitten. Joo, eli kannattaa pitää hyvää huolta näistä korteista. No joo, kyllä se. Nyt meillä alkaisi olla muuten toi. Joo, okei. Okay. Tässä kohtaa Saunilahti Elisa ei toimi, mutta tota, muuten on ollut kyllä tosi tyytyväinen teidän palveluihin ja näin poispäin. Kiitos sinulle tästä kommentista ja palataan asiaan. Noin, nyt meillä on tässä satelliittipiuha. Jatkos tuohon väliin vaan ja sit se kytketään tuohon oikein ja toi toinen piuha kytketään sitten silleen, että tota, raapastaan vaan sieltä se. Vain se signaali, mikä tota, tarvitaan tolle yhdelle kanavalle. Helppoa kuin heinän teko. Nythän sinne sitten tuli. Joo.
minun sähköpostia. Nythän sinne tuli oikeesti, hei, tasot sun muut ja radio. Täällä näkyy tosta mun antenniverkostoni näkyy tietoja. Batterikin lähti lataantumaan, kestää pitkään lataantua. Saa nähdä, saadaanko tästä soiva peli tästä vehkeestä. Se on tää johto, mikä lähtee sinne ylös sinne tähtipisteelle. Niin tohon me tehdään semmonen juttu, että tää on nyt sinne se johto, mitä mä vetelin. Tää kytketään jossain kohtaa tohon. Ja toi satelliittisignaali, niin tähän laitetaan semmonen jako kahteen, mistä menee jännitesyöttö läpi ja sit haara. Niin toi tulee sit siihen haaraan. Sit mä saan toimia taas kaiken. Nyt pitäis vaan semmonen haara löytää. Pitäisikö olla kaukaa viisas? Mikäs tää? No tässä muuten olisi semmonen, mutta tää on vaan kahdelle. Periaatteessa voisi laittaa neljälle. Mutta se vaatii sen satelliittivälitaajuudelle sopivan. Tää on vaan 1000 megaan. Ei riitä. Tuhanteen megaan asti. Tää on sentään satelliittivälitaajuus. Tässä menee tosiaan toi. Tää tulee nyt sinne päälinjaan ja tosta raapastaa vaan sinne satelliittivirittimelle. Tää käy, mut oisko meillä 4 tai 3 satelliitti? Ei käy 1000 megaa. Onks tässä? Ei käy tääkään. Mikäs sä olet? Nää on antennihommeleita, tai siis antennihommiihan nää kaikki muutkin. Onks tässä? Ei oo tääkään. Tässä olisi 4. Mitäs tää sanoo? 5-1000 megaa. Ei käy. Televes. Sekin on vaan 1 gigahertsiin. Onpas tää nyt. Ihmiset vaikeet. Toikin on ihan varsin hyvä, mutta se on vaan 5-600 megaa. Se on taas näihin vanhoihin kaapelit. Hetkinen, tässäkö on? Tässä olis, hei. Tässä olis. Joo, tässä olisi 4. Se vähän vaimentaa, mutta voitais oikeastaan kokeilla tollasta. No niin, aletaan säätämään. No niin, siitä lähtee nyt se johto sinne, mitä me eilen vedettiin edellisessä videossa. Ja toi, mikä johto se nyt olikaan sitten, oliko se nyt sitten toi johto? Se on toi johto, niin se lähtee nyt sinne ylös. Sinne ei mene kuin yksi välitaajuus ja tonne menee nyt sit toi. Homma on toiminnassa. Sitten täytyy käydä tässä välissä, niin täytyy pyörähtää täällä terveyskeskuksessa. Siellä on nyt kans tällaista kuviota. Tällaisena keväisenä päivänä. Kyllä on vihreitä jo tullut tänne. Mikäs päivä se tänään nyt onkaan? Tänään on 16. päivä 5.2022 ja kello on 11.57. Te aina pohditte siellä, että
mikä on se päivämäärä, milloin toi on kuvattu, toi on vanha video tai jotain muuta vastaavaa. Niin nyt se tuli sitten sanottua tähän, mutta se, että onko tämän videon kaikki materiaali sitten kuvattu tänään, niin sekin on sitten taas toinen kysymysmerkki, mutta lähdetään nyt tänne laatikkoleikkiin. Laatikkoleikki. Mennään katsomaan tätä himmeliä täällä. Noin kun laittaa vilkun ajoissa päälle, niin taksi ehti hyvin stoppimerkin takaa menemään. Toi on mun mielestä just sitä joustavaa meininkiä. Tolleen mun mielestä pitäisi vilkkua käyttää. Se ei hidastanut mun menoa, mutta se nopeutti ton toisen henkilön menoa, niin se on ihan jees. Toihan se vilkun tarkoitus oikeesti on pitkälti myöskin. Mä käyn katsomassa, että onko tätä alettu jo purkamaan tätä terveyskeskusta, siis tota vanhaa. Ei sit on vielä ees. Koskahan tota aletaan purkamaan, se on kans. On siellä joku työmaa-alue. Mennään katsomaan. Sitäkään mä en tiedä vielä, että tuleeko tähän uusi tilalle. Tää nimittäin tästä pitäisi lähteä. Nyt ei tää kyllä mihinkään tästä vielä ole lähtenyt. Muuta kuin näyttivät kyllä oikein taas hyvää mallia siitä, että kaikki pitää lyödä palasiksi, ettei vaan kukaan hyödy mitään. Kaikki palasiksi vaan. Tätä vielä. Koskahan tätä aletaan purkamaan? Siellä on vielä valotkin päällä. Varmaan menee pitkän aikaa ennen kuin tää tästä purkenee. Pitkän aikaa menee ennen kuin se siitä purkenee. En tiedä, hitaita on herran aivotukset. Mennään. Varattu sairaankuljetus. Missähän? Tässäkö ei ole olevinaan yhtään parkkipaikkaa sitten? On meillä tässä parkkipaikka. Laitetaan tänne näin tällainen. Ei koske Mercedes-Benzejä tää parkkipaikka. Tähän voi laittaa. Eihän tässä kukaan nyt täällä tänään liiku tässä kohtaa. Niin tähän voi jättää. Nonni, sit lähdetään tänne. Tänne mennään nyt seuraavaksi. Katsomaan, mitä tänne kuuluu. Oikein automaattiovet on täällä. Tällainen paikka on tänään kyseessä. Siinä olisi laboratorio. Sinne päin siis lähdetään tästä näin kävelemään. No niin, taas on systeemit kunnossa. Nyt pitäis jatkaa matkaa. Mä en nyt oikein ymmärrä, miksi tää ei vehje ei löydä mitään. Toi on just laitettu johto. Täytyy ruveta tutkimaan sitten seuraavaksi sitä, että miksi toi ei toimi. Miksi tuo ei toimi? Tää nyt on suoraan siihen alimmaiseen porttiin oleva johto, mikä on kiinni kyllä tuolla satelliitti himmelissä. Mutta kuten nähdään, niin mitään ei löydy. Kyllä tässä kohtaa olisi pitänyt löytyä jo, vaikka olisi mitkä asetukset, niin kuin noin oskillaattoritaajuudet. Mikä se on se LNP-taajuus? Niin sehän on se taajuus, siis, niin, mikä sen nimi nyt oli. Mutta kun sehän on vaan konverteri, niin se oskillaattoritaajuus. Ei se mitään muuta ole. Ja vaikka se laittaisi väärin, niin osa kanavista osuu kuitenkin sellaiselle oikealle alueelle, eli sinne satelliittivälitaajuusalueelle, että kyllä sieltä niin kuin pitäisi jotain löytyä. Ei vaan löydy.
Nollaa löytyy. Näettekö? Nolla. Eiks nolla ole kiva lukema? On kiva olla nolla. Tutkitaan uudestaan. Mä vaihdoin nimittäin sen antennijohdon tässä. Hyvä, se on sitäkin vaihdella välillä. Satelliitti ja automaattinen tallennus ja otetaan vaan maksuttomat kanavat ja hakua käyntiin. Mä luulen, että mä tein nyt äsken virhe. No mä arvasin sen. Siellä on heti kanavia tosta löytyy. Näinkin voi joskus käydä. Se oli se yläkerran lautanen, mikä oli itse asiassa Venäjän kanaville suunnattu, mutta kun se ei ole kattoremontin jälkeen, ei ole suuntailtu. Siinä on nyt sitten paikka älytelkkarille. Se tulee mulle jossain kohtaa. Niin nyt siinä on signaali jo sitten valmiina. Nyt pääsee kattelemaan. Kiitos jo etukäteen lahjoituksesta.